Toivakassa eteläisessä Keski-Suomessa on hirvijahti päässyt myös hyvään alkuun. Nyt jahtiin on lähdössä kokenut parivaljakko. Rambo, kaksoisvalio Jämtlannin pystykorva, on jo kypsään ikään ehtinyt koira, jonka haukuista on kaadattu yli 60 hirveä. Aamu ehtii juuri valita kunnolla, kun Rambo löytää hirven. Ajolähtöä ei tule ja varma haukku vakiintuu arviolta 400 metrin päähän. Risto pääsee haukulla ilman ongelmia, mutta taas on hirvi tiheikössä. Nyt Rambo pääsee toteuttamaan erityisosaamista, hirven houkuttelua selvälle ampumalinjalle. Alkaa Rambon ikioma sakkipeli, jossa se ikään kuin liikuttelee pelinappuloita. Isänän tarvitsee vain pysytellä kylmähermoisesti paikalla. Ensin on tarkistettava isännän sijainti. Toimenpide aiheuttaa tällä kertaa sydämen tyktyksiä, sillä hirvi jää osittain näkösälle. Sitten pientä laskelmointia, ärsytystä ja hirven peli alkaa olla pelattu. Risto tietää osuneensa viimeisen päälle eikä huolestu, kun hirvi ryntää liikkeelle. Tuskin 100 metriä juoksee, kokenut kaataja arvailee. Arvaus meni oikein, hirvi löytyy kuolleena lähimaastosta.